Mitä täällä tapahtuu? Riitelittekö te? Selma sai kohtauksen. Mä etten edes hyvästellä Selmaa, vaikka mä tiesin, ettei se enää elä kauan. Älä tyttö kultaa ajattele tommosia. Mutta kun Selma kuoli siinä uskossa, että mä vihastan. Mitä siellä tapahtuu? Mähän kerroin jo. Miksi sä menit sinne? Mitä sä teit siellä? Kerro. Mä halusin mennä puhun asiat selväksi Selman kanssa. Se Selma avasi mulle oven, mut ei sinne sitten ehitty just muuta puhumaankaan, kun se sai sen kohtauksen. Niinkö siellä oikeasti tapahtuu? Niin. Miksi Selma sitten sanoi puhelimessa, että Ulla älä? Se halusi estää minua soittamasta sulle. Se oli ihan kauhea tilanne. Siis toinen siinä kuoleman kouristuksessa anelee, että älä soita apua, älä soita apua. Ja sitten se veti vielä sen johdonkin seinästä. Voi tyttö pieni. Noniin. Nyt oli sitten Selman vuoro lähteä. Mä en ikinä kertoa sille, kuinka paljon mä sitä rakastin. Kyllä Selma sen ties. Se kuoli yksin. Olisin mennyt sinne tuntiakin aikaisemmin. Olihan Ulla siellä. No eihän ne Selma ja Ulla koskaan mitään sydänystäviä olleet, mutta kuitenkin... Isä, siellä tapahtui jotain. Mitä sä tarkoitat? Jotain, mistä äiti ei suostu puhumaan. Mä en voi sille mitään, mutta mun päässä pyörii sellainen ajatus, että äiti tappoi Selman. Ai Ulla, terve. Ulla, kuulit sä? Ai hei. Onks kaikki hyvin? Selma Viljanen kuoli tänään. Voi hyvänä aika. Otan osaa. Ja mä olin paikalla, kun se tapahtui. Ulla, nyt me mennään sisälle ja mä keitän sulle iltateet. Hei Ulla. Ethän sä voinut mitenkään auttaa Selmaa. Hänhän halusi kuolla. Se oli niin hirveetä, kun se ei antanut mun soittaa edes ambulanssi. Ihan turhaan ponet tollaista syyllisyyttä. Se olisi ollut rankka paikka kenelle tahansa. Kuolema aina on. Ja minä sen tiedän, jos kuka. Mut kun mä olen syyllinen. Ilman minun Selma olisi vielä hengissä.
Elina, tuskin äidillesi on mitään tekemistä Selman kuoleman kanssa. No järjellä ajatellen ei tietenkään ole. Kun mä sain sen puhelun sieltä Selman numerosta, sitten mä näin äidin siellä. Siinä oli jotain outoa. No äitis oli shokissa, niin kuin sinäkin. Ja taidat olla vähän vieläkin. Totta. Sitä sitten alkaa kuvitella kaikenlaista. Äitis on ollut hankala viime aikoina, mutta ei se nyt ketään pysty tappamaan. No ei tietenkään pysty. Mun pitää mennä puhua äidin kanssa. Se varmaan nukkuu jo. Mä hipsin sinne ihan hiljaa. Että mä oon tyhmä. Ja sitten Seppo karkas sinne Teneriffalle. No, kun oli ensin jutellut Selman kanssa. Niin. Heti sen jälkeen, kun Selma oli paljastanut minusta ja Martista kaiken sen, miltä mä olin halunnut aina Seppoa suojella. Sitten mä kyllä suhtuin niin, että en ikänä. Mä päätin lähteä siitä paikasta Selmaa tapaamaan. Mä vaatin sitä tilille minun ja Sepon avioliiton rikkomisesta. No, mitäs Selma sanoi? No, mitäs se? Ei se just ehtinyt paljon sanomaan, kun meikäläinen kahto kaikki menneiden vuosien katkeruudet sen niskaan. Se oli vissiin aika heikkona ja siinä kohtaa, kun mä annoin tulla kaikki kaunat sille. Voi olla. Ja sitten mä sanoin jotain sellaista sille, jota mä en enää halua edes toistaa. Ja sitä se Selma ei kestänyt. Se rupesi vapisemaan ja kouristeli. Herra Jumala, mitä mä olen mennyt tekemään? Ethän sä voi siitä itseä syyttää. Mutta kun meni syyttelee ja kiusaa heikkoa ihmistä. Yritit sä auttaa tätä Selmaa, kun se kohtaus tuli? Ei se antanut. Kielsi minun soittamasta apuukin. Elinakin tietää, että Selma halusi vaan kuolla. Mutta minkä ihmeen takia sä menit valehtelemaan Elinalle? Miten sellaista voi kertoa, että toinen sai kohtauksen minun syyttelyn takia? Mä halusin vaan suojella meidän lelluu. No itke vaan, se helpottaa itke vaan. Ei mun mielestä. Se on Selman aamukuvaani. No, eihän nyt pelkät sanat pysty ketään tappamaan. Mutta Ulla, Elinalle sun on kerrottava totuus. Ulla siis valehteli taas. Ehkä se halunnut Selmaa vahingoittaa, mutta ilmeisesti äidin raivoaminen oli vähän liikaa vanhalle sairaalle naiselle. Voin hyvin kuvitella. Miksiköhän äiti ei kertonut mulle totuutta? Tietysti sä taas kerran ajatteli kaikkien parasta. Miten musta tuntuu, että aina kun sä ajattelee kaikkien parasta, niin jotain kamalaa tapahtuu? Moi. Moi. Tuliko mun paha aika? Et. Ikävää, että sun piti menettää isoäitis näin pian. Mä ruvetan itekin vielä tajuta, mitä tapahtui. Sano vaan, jos mä voin jotenkin auttaa. Kiitos. Mä tarvitsen nyt vaan eniten tarvita rauhaa. Tuu käymään, jos siltä tuntuu. Mukava, että sulla on ystäviä. Ei tarvitse surra yksin. Mä en halua uskoa, että Selman kuolema oli äidin syytä. Ei syytteleminen tuo Selmaa takaisin. Ei niin.
Syyttelemisen sijaan mä taidan nyt tehdä jotain ihan muuta. Niin? Mä järjestän Selmalle niin kauniit hautajaiset, kun mä vaan pystyn. Siitä on eniten apua kaikille. Nyt sä menit kyllä liian pitkälle. Mistä sä puhut? Eikö riittänyt, että pelästytit Selman hengiltä? Sun piti vielä valehdella Elinallekin. Arvasin, Lellu kävi täällä. Seppo, mä vaan yritin... Niin, tiedetään. Suojella. Mutta sun suojeluksessa on jotain vikaa, koska kaikki muuttuu sen jälkeen aina vaan pahemmaksi. Enhän mä voinut kertoa Elinalle sitä, kun tyttöparka oli just tulossa. En mä kyllä ymmärrä, miten sä jaksat jatkaa tuota palturin puhumista. Se on kuule näin lähellä, että Elinakin kyllästyy sinuun. Lopun. Elina, oota. Mä oon niin pahoillain kaikesta. Eli isä kertoi sulle? Kun Selma nimenomaan kielsi minua auttamasta sitä. Kyllä mä tiedän. Sä halusit kuolla. Voi tyttö kulta. Äiti kiltti. Voisit sä mitenkään yrittää, että sä tästä eteenpäin antaisit mun rauhassa hoitaa omat asiani? Totta kai. Mä yritän. Ai niin, hei. Kato. Tässä on sulle tämmönen. Mitä nää on? Hautaustoimiston arkkuluettelo. Voit valita siitä Selmalle mieleisessä. Kato, nyt mä olen päättänyt antaa anteeksi Selmalle kaikki. Siitäkin huolimatta, että se nainen pilasi minun elämääni. Tää oli viimeinen pisara. Miten sä kehtaat syyttää Selmaa sun elämän pilaamisesta? Selman takia mun alun alkaen piti valehellakin just. Sinä itse oot pilannut kaikkien elämän. Onko nyt kiva, kun sä tanssia Selma haudalla? Hyvää hyvyyttäni sulle ton esitteen annoin. Kato peili. Ainoa, joka on syyllinen sun ongelmiin, olet sinä itse. Kuuntelisit nyt. En. Elina kulta! Tollainen ihminen ei voi olla mun äiti. Äläkkä edes yritä.